Tervetuloa Natun ja Robun CS-podcastin jaksoon numero 101, ja tänään meillä on haastattelussa Jimi Jimpat Salo, jonka kanssa käytiin läpi niin menneisyyttä mausajoissa sekä nyt sitten tulevaa uuden joukkueen kanssa. Tämä nautettiin kesäkuun loppupuolella ja päästiin siellä juttelemaan vähän Jimin kanssa sitten kaikista näistä asioista. Tuutte varmasti tykkäämään tästä jaksosta, en epäile hetkeäkään. Ennen kuin hypätään siihen varsinaiseen pihviin, niin alkupalaksi mulla on ilo ilmoittaa teille, että me ollaan Robun kanssa päätetty tehdä arvonta, jossa palkintona on 2 kappaletta bundlea. Kummassakin bundlessa on Logitech G Superlight 2 Compact hiiri ja loppukesän Red Bullit. Jos kulutat tätä jostain muualta nyt tällä hetkellä kuin YouTubesta, niin kipin kapin YouTubeen ainakin sen verran, että osallistut tähän arvontaan mukaan. Mekaniikka tai säännöt, miten tähän osallistutaan, on yksinkertaisesti se, että subaat meidän YouTube-kanavan ja jätät kommentin tämän videon alle. Niin olet osallistunut tähän arvontaan. Iso kiitos Logitech G ja Red Bull tämän arvonnan mahdollistamisesta, ja disclaimerina totta kai YouTube ei heillä ole mitään osallisuutta tähän arvontaan, vaan tämä on minun ja Robun oma arvonta. Arvonta suoritetaan 20.7. ja ei muuta kuin lykkyä pyttyy kaikille itse arvontaan. Ja näin, nyt on aika siirtyä sitten itse pääruuan pariin, joten eiköhän mennä siihen Jimi haastikseen. Ja näin meillä on täällä tänään haastattelussa nuori osuja, toivon mukaan ei hosuja, mutta ainakin osuja, Salon Jimi, eli Jimpat. Jimi, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu, että edelleen ollaan tässä lomalla nauttimassa ja ei tässä mitään hirveämpää olla tehty, pelattu vaan ja nautittu Suomen kesästä, kun on ollut niin lämmintä ja niin kaunista, että pakko ottaa riemu irti. No niin, se on ihan oikein. Niin, kerro vähän, miten nyt olet ottanut ilo irti, että nyt on varmaan ollut vähän harvinainenkin kohta, kun on ollut vähän enemmän vapaata, toi CS-ammattilaisen arki niin kiireestä, niin nyt on vähän voinut ehkä laskea sykkeet, niin millaista se on ollut? No siis totta kai ekana se on tehnyt todella paljon hyvää silleen, että on kyllä nauttinut ja jos niin kuin sanoit, että ei ole kyllä ihan hirveän montaa kertaa silleen, että mitenköhän mulla on ollut tässä 2 kuukautta ehkä niin kuin lomaa siis nyt. Niin en muista milloin viimeksi olisi ollut 2 kuukauden lomaa, että varmaan joskus peruskoulussa sitten, jos sinne mennään, mutta on ollut kyllä tosi jees ja kyllähän mä kävin Kiinassa tuossa moikkaa kavereita ja käymään siellä ja katsomassa mikä meininki. Mä olin siellä 2 viikkoa ja sitten muuten niin ollut porukoiden luon vähän ja käynyt Helsingissä ja käynyt katsoa kavereita ja sitten nyt viime aikoina niin vähän enemmän taas pelaillut tietenkin, kun no ei, on tässä lomaa vielä jäljellä, mutta kyllä se pikkuhiljaa alkaa sitten tulee seuraava kausi tuossa kulman takana, niin yrittää pikkuhiljaa fokusata siihen sitten tämän ajan myötä. Joo, mitä sä tykkäät tehdä sitten niin reissata, ainakin oot tykännyt, mä oon seurannut, että sä tykkäät, että tuossa puhuitkin, että käyt Kiinassa, mutta mitä Jimi tekee sitten, kun pitää niin sanotusti ottaa piuha irti ja lähteekö Jimi kalaan vai lähteekö se samoilemaan metsään vai mitä sä tykkää tehdä, että sä saat ajatukset pois pelistä? Se on ihan hyvä kysymys. Mulla ei ole niinku mitään sellaisia harrastuksia ehkä yleensä, tai mulla ei ole niinku mitään sellaista tiettyä, mitä mä teen, mutta totta kai niinku silleen, mitä nyt ekana tulee mieleen, niin on silleen, että jos haluaa kokonaan vaan irtautua, niin sitten mä lähden tyyliin porukoiden luo silleen, että ei ole tietokonetta tai mitään, että sinne vaan niinku silleen idlaamaan ja tietenkin moikkaa porukoita, mutta sitten samalla niin pääsee eroon tietokoneesta silleen koko tästä ympäristöstä, ettei tarvitse murehtia siitä, ja sitten kotona on tietenkin rauhallista, kun nekin asuu vielä semmoisessa paikassa, että siellä ei ole ihan hirveästi ihmisiä, niin siellä voi olla rauhallisesti semmoisella maaseudulla, niin se on ihan mukavaa hommaa. Ja sitten muuten, niin mitä mä nyt tykkään tehdä, niin käydä vaan lenkeillä ja silleen, se on semmoinen aika perus, mutta se auttaa myös, jos silleen kotona on ja haluaa silleen jotain freesiä vähän niinku. Ja sitten onkohan tuossa vielä jotain muuta? No ei siinä varmaan ne on. Mä silleen oon aika hyvä ottaa niinku silleen irti pelaamisesta, mutta silleen kokonaan tietokoneen olemisesta, niin se on niinku vähän hankalaa tietenkin, mutta sitten yleensä kun on just joku tämmöinen pidempi loma, niin mä kyllä tykkään reissata aika paljon. Mä yleensä joka lomalla yritän käydä jossain uudessa kautta semmoisessa paikassa, mistä mä oon todella paljon tykännyt ennen, että reissaaminen on mulle niinku tykkään tosi paljon ja sit
totta kai pelaamisen kannalta se on hyvä juttu, kun reissaa niin paljon, niin tulee nähty uusia asioita ja uusia paikkoja. Ja kerro joku reissuvinkki tai joku lempparikohde, mikä on ollut, että mitä voisit suositella ihmisille? No kyllä mun on pakko sanoa Tokio. Mä oon ollut Japanissa 3 kertaa. Japani, se on kyllä niin jotenkin erilainen ja se on jotenkin se, kaikki siinä on vaan silleen tosi erilaista kuin Suomessa, niin mä tykkään käydä siellä. Ja totta kai siellä on todella paljon ihmisiä silleen muutenkin, mutta kaikki japanilaiset ihmiset on tosi kilttejä silleen. Ruoka on erittäin hyvää ja muutenkin siellä on aika paljon nähtävää. Niin mä oon 3 kertaa käynyt siellä tosiaan 3 eri lomalla, niin se on, ei kyllä ikinä tule tylsää siellä. Et jos joskus mahdollisuus käydä käymään Japanissa, niin kannattaa kyllä todellakin käydä ja koeta se. On omalla listalla, joo. Kyllä mä siellä haluan joskus käydä. Sama juttu. Itse asiassa pitkään kun mietinkin tätä asiaa, että pitäisi johonkin kohtaan se buukata. Mäkin olen käynyt kuitenkin Aasiassa niin kuin paljon eri paikoissa, mutta Japani on yksi, missä ei ole koskaan tullut käytyä. Että siellä kyllä itsekin pitäisi käydä. Sitten mulla on yksi lisää lämmittely, kun sanoit, että siellä porukoilla saa olla rauhasta, ei ole paljon ihmisiä. Niin mites, jos sä sitten, nytkin olet kesällä Helsingissä käynyt, niin moikkaako ihmiset paljon tai pyytääkö paljon kuvia, että millaista se on liikkuminen tuolla kaduilla niin sanotusti? No joo, kyllä Helsingissä ja sitten, no tuolla missä mä asun nyt tällä hetkellä Jyväskylässä asun, niin täälläkin on aika paljon ihmisiä, jotka sit tunnistaa, koska tämäkin on kuitenkin aika iso kaupunki loppujen lopuksi. Niin täälläkin porukka kyllä tunnistaa, jos käy ihan ruokakaupassa, niin aika usein joutuu ottaa kuvaa ja silleen juttelee vähän jollekin katsojille, mutta mua se ei onneksi haittaa, mä tykkään siitä, se on ihan mukavaa puuhaa. Ja kyllä välilläkin, kun käy porukoiden luo, niin se on tosi pieni paikka, niin sielläkin tunnistetaan, että täytyy ottaa kuvaa, mutta ei ole mitenkään silleen, että täytyy josta karkuun, että en ole mikään idoli kuitenkaan, että niin. ei ole niin pahat setit, että ihan lepposta hommaa se on kuitenkin loppujen lopuksi. No, sopiva feimin taso, että ei. Toi on hyvä. Ruvetaan pikkuinen virittää aivoja kohti Counter-Strikein maailmaa. Otetaan yksi vielä tällainen vähän lämmittelypuolen kysymys kuitenkin CS liittyen. Onko sulla mitään asetusta tai bindiä, mikä olisi sellainen poikkeava, minkä sä voisit kertoa internetystävällä? Ootko vanilja, eli pelaatko hyvin vaniljan settareilla? Bindi. No ei oikeastaan, mulla on aika kaikki default-bindit ja silleen, musta tuntuu, että on aika semmoinen niinku perussettari. Tää nyt ei liity settareihin sinänsä, mutta mulla on myös semmoinen outo tapa, että kun mä pelaan niinku näppäimistöllä, en mä tiedä mitä normaalit ihmiset, mä painan niinku peukalolla D:tä ja silleen mä oon aina pelannut silleen, että mulla on peukalo D ja sitten ihan kattoo itsekin. Etusarmi on tossa tuplaveellä ja sitten niin poispäin. Mä pelaan vähän eri tavalla. Et se ei ole outo pindi, mutta se on semmoinen myös yksi outous. Samalla kun kaikki tietää, että mä pelaan äänet väärinpäin, niin mä pelaan kans tälleen. Mä oon pelannut aina tälleen. Mutta mä vasta viime aikoina niinku huomannut, että ei kukaan muu niinku silleen pelaa tälleen kuin on reissannut. Et kaikki muut pelaa ihan eri lailla. Mä vaan mietin, että miten se on mahdollista. Eli sä oot rulla hyppää ja sitten? Mulla on molemmissa hyppy Spacessa ja rullassa. Jos mä pelaan B-hoppiin, niin käytän Spacea, mutta rullaa yleensä niinku pelin sisäisesti. Okei. No, mä saan kyllä tuosta irti enemmän kuin mitä mä kuvittelin irti tuosta kysymyksestä. Kieltämättä aika. Mä saan mun päästä, niin seuraavan kerran kun katsoo Jimi pelejä, niin mä jätin, että se peukalo on siinä D-kovalla ja toi on kyllä aika villi. Toi on todella eksoottinen. Mä en muista, mistä toi on tullut. Varmaan silloin, kun mä aloitin pelaa tosi pienenä, niin mulla ei tiedä riittänyt pikkurille niin kuin shift ja kontrolli, kun oli niin pienet kädet. Niin mun oli pakko tehdä joku viritys, niin mä laitoin peukalon tuohon. Niin kaikki sormet on tolleen mukavasti, että ei tarvitse siirtää oikein. Tolleen mä oon aina pelannut. Ja mä tiedän, että Simple mun muistaakseni kanssa pelaa tolleen. Joku mulle on ainakin sanonut, että Simple pelaa samalla tavalla. Okay. Ainakin joku pelaa. En ole yksin sen asian kanssa. Joo. No. Hyvässä seurasta en tiedä, mutta ihan hyvä pelaaja se on. Ja bussin alle sieltä. No just näin, nimenomaan. Alright. Hypätäänkö vähän puhumaan Jimi urasta. Ja ota sä vaan Roope ensimmäisenä. Sulla oli ihan hyviä ajatuksia siellä.
mietittynäkin. Kyllä täällä on, ja tietenkin tulevasta tiimistä tullaan puhumaan, mutta aloitetaan nyt Maussista kuitenkin, että kuitenkin siinä organisaatiossa niin pitkään vietit aikaa sieltä Nextistä päälinariin saakka, niin otetaan nyt tälleen vähän, kun pääsee vähän taaksepäin katselemaan ja näkee se ehkä eri tavalla, kun on niin tiukasti siinä sisällä, niin ihan vaan yleiskelat Maus-ajoista, että jäikö hampaankoloa paljon, että koetko, että olisi pitänyt voittaa enemmän, vai koetko, että tiiminä menestytte paremmin kuin olisit olettanut, että vähän niin kuin, että mitä sä nyt arvotat tuota Maus-aikaa tälleen jälkikäteen katsottuna? No kyllä mä sanoisin, että niin kuin loppupeleissä niin se oli kyllä aika hyvä. Et siinä mielessä en ole sitä mieltä, että olisi pitänyt voittaa enemmän kautta, olisi niinku pitänyt tehdä enemmän, koska musta tuntuu, että me oltiin aina tosi lähellä ja me yritettiin aina parhaamme tietenkin Mautsilla. Meillä oli tietenkin siis ongelmia voittaa turnauksia, kuten kaikki tietää, että aika useasti niinku isojen pelejen alla niin sit lorahti. Oli vähän jotenkin Mautsin tapasta ja jotenkin me ei ikinä päästy siitä mental blogista niinku ylös. Tai niinku ei voitu niinku voittaa sitä periaatteessa. Et se oli semmoinen niinku painava kivi, joka veti meitä aina alaspäin. Jostain syystä en vieläkään ihan tasan tarkkaan tiedä, että miksi, mutta näin se oli. Mutta sitten kuitenkin kun miettii, että Mauts oli mun eka ammattilaisjoukkue ja silleen, että pääsi jo niin nuoren, tiedätkö, tosi korkealla pelaamaan ja miettii, että kuinka paljon niinku experience siitä sai sit loppujen lopuksi niinku nyt seuraavaan joukkueeseen tai ihan sama niinku kuinka pitkä tämä mun ura kestää, niin niinku koko tämän ajalle, että kyllähän siitä oppii tietenkin ja niistä pelaajilta kaikilta, ketä ikinä olikaan ympäristössä. Niin siinä mielessä mä katson kyllä, että oli todella hyvä setti ja silleen, että ei niinku periaatteessa ole mitään hampaankolos ja totta kai mä oon edelleen sitä mieltä, että vähän typerää niiltä penkittää mut kesken kauden silleen, että me ei voitu pelaa majoreita loppuun. Mä en ymmärtänyt sitä ihan itsekään, mutta se on niinku aina semmoinen, niinku, mikä vähän ärsyttää, koska kyllä mä olisin halunnut pelaa vielä noin majorit tietenkin ja sitten mikä se oli se Asia Championship. No anyway ne kaikki vuoden viimeiset turnaukset, nyt sitten kesällä olisi voinut tehdä tämän asian, mutta toisaalta sitten taas pääsi nauttimaan enemmän lomasta ja sille ottaa aikaa irti, niin ehkä se oli semmoinen hyvä juttu kuitenkin. Miten sä uskallat valottaa, miten se prosessi sun näkökulmasta meni sitten, se sun penkitys tavallaan, miten se sulle myytiin? Uskallatko sitä avaa yhtään, että miten tämä niinku sun kanssa käytiin läpi, miksi tämmöinen päätös kesken kauden, niin kuin sä sanoit, se oli myöskin niin kuin katsojien näkökulmasta meillekin iso yllätys, että sit niin kuin, varsinkin se tapa, miten se Neste teki, että siinä niin kuin pelaajia vaihtui sit niin kuin edes taas eri turnausten välillä, niin miten sun näkövinkkelistä? Joo, siis voin avata tätä, eli se oli silloin siellä Riossa, se oli just sen jälkeen, kun me hävittiin, olikohan Spiritille ehkäpä. Mä en ihan tasan tarkkaan muista, mutta mä muistan vaan sen, että meillä oli se joku signing sessionit silloin aamupäivästä ja sitten sen jälkeen niin piti olla semmoinen niinku team meeting, mutta sitten Synkronen niinku laittoi mulle viestiä, että tuu käymään ennen team meetingiä tuolla, että jutellaan, että niinku jotain tärkeää ja sitten mä vähän siinä oletin, että kyllä nyt varmaan joku niinku saa silleen monoa tai jotain tapahtua, että sitten voi siinä vaiheessa. Mä niinku vähän aloitin hahmottaa jo ja sitten siinä se vaan kertoi, että se niinku on päättänyt nyt, en mä tiedä oliko se joukkueen päätös vai oliko se Synkronen oma päätös silleen, siitä en ole varma yhtään, mutta silleen sanoi, että nyt on tällainen tilanne, että Sutiprolla on heitetty penkille ja se niinku syy, mitä se siinä yritti niinku silleen sanoa, tai minkä se sanoikin siis, pahoittelut, minkä se sanoi syyksi, niin oli silleen, että meillä on kuitenkin nyt tämä vuosi mennyt kohtalaisen heikosti tai silleen, että ei olla ehkä ihan niin pitkälle päästy kuin yleensä ja tietenkään voittaminen ei ollut niin lähellä. Ja sitten Mautsi kuitenkin organa on semmoinen tosi kilpailuhalunen ja totta kai nekin haluaa voittaa. Niin sitten se sanoi just siitä, että ne haluaa niinku testaa nyt 2 uutta pelaajaa niinku taas ennen majoreita. Ja silleen katsoa, että miten niiden kanssa menee, että se oli nyt se JLX Selexi. Mutta sitten se oli vähän omituista vaan, että ne joutui pelaamaan kuitenkin Prollanin kanssa majorit. Se oli vähän kummallinen juttu. Mutta
niin se meni ja sitten mun piti sanoa vielä jotain muuta, mutta mitenköhän mun piti sanoa? Mä voin tähän väliin kysyä, oliko siinä semmoista skenaarioa, missä sä olisit sen sijaan pelannut ne majorit eikä Brollan? Ei oikeastaan, että se oli mulle aika silleen suoraan niinku, sanottu, tai silleen Synchron oli niinku päättänyt, että Brollan pelaa majorit. Se sanoi siihen just sen takia, että se niinku roolien kannalta sopisi paremmin, mutta sitten mä katsoin kuitenkin majoreita niitä pelejä, niin sit Brollan pelasi aika paljon samoja positioita kuin mä pelasin. Niin se oli vähän silleen, että mitä vittua, että eikö se olisi sanonut, että se roolien kannalta sopisi paremmin, mutta tiedä sitten, että mitä ne kokkaa tai mitä ne niinku meinasi tasan tarkkaa. Mutta vähän omituinen keissi. Ja sitten se yksi juttu vielä, mikä varmaan niinku oli se isoin tekijä kuitenkin tuohon penkittämiseen on varmaan se, että mullahan tosiaan siis loppui soppari nyt tämän kuun lopussa, että mä oon niinku free agent, että sit kun mä menen seuraavaan joukkueeseen, kun kohta päästään puhumaan siitä, niin ei tarvitse maksaa mitään buyoutteja. Ja monet on spekuloinut paljon mun buyouttia ja niin poispäin, mutta silloin kun mä tein jatkon Mootsinkaan, niin se ei tosiaan ollut kuin vuoden jatko mun muistaakseni silloin 24 talvella, kun mulla oli se entinen soppari oli silloin kesäasti, niin ei se ollut kuin vuoden jatko silloin viime talvella, kun mä tein. Tai toista talvella siis pahoittelut. Niin, no toi on ihan mielenkiintoinen, että useinhan noi on niin parivuotisia, melkein vähintään mitä pelaajat tekee, niin mikä siinä oli ajatus taustalle, että otetaan nyt tämä vuosi vaan tähän, että siihen aikaan oli myös spekulaatio monesta muustakin joukkueesta, että kiinnostusta saattaisi olla, mutta halusit Maussiin jäädä, niin voitko vähän valottaa, että miksi se yhden vuoden jatko vaan sitten määritty? Mulla oli se, että mä en halunnut pidempää jatkoa Mootsin kanssa, koska silloin jo mä halusin niinku toiseen joukkueeseen, silloin oli Falcons, silloin oli Vitality, oli kiinnostuneita musta ja halusin niinku siis yrittää niinku vähän katsoa, että mikä meininki siellä olisi ollut. Ja silleen, kyllä mä olisin, jos olisi ollut vaan mahdollisuus, niin varmaan olisin mennytkin. En osaa ihan varmaksi sanoa, mutta kyllä mä muistan, että mä olin aika silleen onneissa silloin. Mutta sitten totta kai silloin, mitäköhän se oli? Se oli silloin 24 loppuli justiinsa, olisikohan ollut, niin silloin oli aika hyvä vuosi kuitenkin multa, niin mä olisin sanonut, että ei me olla myymässä sua mistään hinnasta, että mä voin niinku tehdä asialle oikein mitään siinä vaiheessa, että me ei olla myymässä sua mistään hinnasta. Ja sitten kuitenkin Mouts, ehkä se oli hyvänä eleenä tai silleen muuten vaan, niin ne tuli siis yhden vuoden sopimuksen kanssa tai silleen, että ei ole mikään pitkä soppari. Että sit jos tilanne on eri, niin kuin nytten totta kai sopii hyvää aikaa nytten, mutta oli niinku hyvä sopimus, siis sai paljon palkkaa ja silleen muuten poispäin. Tyhmä se olisi ollut, jos ei olisi signannut siinä vaiheessa, vaikka totta kai se harmittaa, vaikka ei päässyt muualle joukkueeseen, mutta se oli kuitenkin kaikin puolen niin hyvä juttu Mautsilta ja arvostan sitä, että ne pystyi tekemään tuollaisen niin yhden vuoden sopimuksen lisän. Että se on, mun mielestä moni organisaatio olisi voinut olla vaan silleen, että ei olla myymässä ja että niin pitää saman sopparin tai sitten yrittää tarjottaa 103 vuoden jatkoa periaatteessa, mutta mun mielestä se oli Mautsin niin tosi hyvin tehty ja silleen arvostan suuresti. En antoi niin tuon mahdollisuuden. Oh. Kuulostaa kyllä kaiken puolin molemmille osapuolille hyvältä diililtä. Sä tuossa nyt vähän veit vielä suusta, niin menisin tuossa kysyäkin, että kuinka paljon tuossa on ollut matkan varrella just sitä intressiä ja ambitioa hypätä sitten, koska niin kuin kuitenkin pitkällä aikaa, kun miettii sitä Maussia aikaa, niin olihan siinä niin kuin erilaisia spekulaatioita rosterimuutoksista, että missä kohtaa tulee, tapahtuuko jotain, ja sä olit kyllä monissa niin kuin huhuissa mukana, niin miten sä sanoisit, kun sä tuossa mainitsit tuossa Falconsia ja Vitality, niin puhutaanko me nyt millaisesta niin kuin todennäköisyyksistä, että näitä asioita olisi voinut tapahtua, kuinka lähellä aikuista oikeasti oltiin, vai oliko ne vaan keskusteluasteella sitten niin kuin mahdollisuuksia? No ne mitä netissä niin sillä lähtökohtaisesti sanottiin, niin ei oikein mikään niistä ollut totta. Siis totta kai silloinkin 24 lopulla, tai silloin talvella, niin joo, Falcons oli kiinnostuneita ja kyllä me niinku juteltiin niiden kanssa ja niin poispäin, mutta miettii, että kuinka realistista se olisi ollut se niinku vaihdos, niin ei se ollut oikeastaan yhtään realistista, jos siinä mielessä, että Mautsi ei ollut valmis neuvottelemaan kautta, ei ollut valmis luopumaan muista siihen aikaan, niin siinä ei ollut mitään. Nyt sitten taas viime talvella niin oli joku
tornari, että mä olisin halunnut lähteä mautsistamaan. Totta kai silloinkin oli varmaan se juttu, että mä niinku katsottiin, että onko missään muualla joukkuetta mun agentin kanssa niin poispäin, mikä voisi olla silleen parempi. Mutta en mä itsessään niinku ollut silleen, että nyt pitää päästä pois täältä, että ei sekään ollut niinku totta siinä mielessä. Joo. No sitten kans, tuohon jo viitattukin, ja 2-4 loppuu, ja sitten 2-5 vuonna sitten Spinksiin tuli esimerkiksi joukkueeseen. Toi niin jälkikäteen varsinkin, kun katselee sitä sun vuotta 2024, niin se niin kuin, musta tuntuu, että sitä ei ihan kaikki vieläkään ihan hiffaa, kun toi on hassu toi HLTV 3.0 rating, että se on kyllä mun mielestä monella tapaa paljon parempi kuin se, mitä sitä aiemmat oli, niin sitten jälkikäteen, kun se rating-vaihdos tuli ja sitten katteli sen 2-4 vuoden ratingeja, niin top 20 filterillä vaikka, niin sun edellä oli Zaiwu, Donk, Monesi, Niko, Shiro ja Keiserato, ja ei ketään muita pelaajia. Toi on kyllä aika kovaa seuraa, missä olit, että se oli huikea vuosi. Niin sitten kuitenkin seuraavaan vuoteen, niin varmaan itsekin olet samaa mieltä, taso vähän laski. Paljon spekuloit, että oliko, että Spinksi sisätulo tuohon joukkueeseen, muuttiko se vähän roolitusta ja sitä, miten paljon tilaa saa ja miten paljon saa sitten pelaa ehkä vähän hitaammin niitä passiivisia paikkoja, kun Spinksikin siitä tykkää. Niin miten sä itse näet ton vaihdoksen, mitä siinä tapahtui 24 ja 25 välillä ja Spinksi mukaan tulo jälkeen? No mä sanoin, että yksi niinku semmoinen iso tekijä oli ainakin se, että mä todella paljon tykkäsin pelata siis Siuhin kanssa. Entinen liiga, joka oli just silloin 24 vuoden mukana. Olisikohan sitten lähtenyt silloin 25 alussa, ehkä. Niin Siuhin kanssa mä tykkäsin pelaa tosi paljon JGL, mä tykkäsin sit tosi paljon ja silleen muutenkin persoonana ne oli todella hyvin niinku käytiin silleen yhteen ja niin poispäin. Ja sitten meillä tuli se vaihos silloin 25 alussa ja sekin oli vähän silleen outo juttu, koska silloin 24 lopulla mä signasin sen uuden sopimuksen, niin mulle sanottiin, että me ei aiota vaihtaa kyllä IGL ainakaan, että jos se olisi joku toinen, niin sitten se olisi joku toinen. Mutta sitten kun 25 alkuun mennään, me pelataan online, kun oli timastaa joltain paskoilta ja sitten se oli silleen, että en mä tiedä, ei me juteltu jengin kanssa siinä synkroneen, vaan tuli ilmoittaa silleen, että nyt on tällainen tilanne, että Siuhi on modotettu ja mä olin vaan silleen, että jahas, ei. Tuli vähän puskista, koska se oli just taas jotain, mitä ei oltu luvattu sitten taas, niin kuin silloin kun Sopparin kirjoitti, niin se oli vähän semmoinen, ei nyt ollut petetty fiilis, mutta vähän semmoinen niin kuin harmillinen fiilis vaan oli siinä, koska odotti jotain muuta ja sitten saa jotain muuta, tiikkö. Niin kyllä se vaikutti niin kuin jonkun verran siihen mun performanceen ainakin alussa ja silleen, niin kuin, että kyllä se oli vähän ikävää ja sitten miettii, että ketä IGL, niin ei markkinoilla ollut ainakaan ketään sellaista hyvää IGL mun muistaakseni siihen aikaan, niin sitten se oli pakko periaatteessa jonkun ottaa se rooli. Ja Prollan oli sitä mieltä, että se niinku on valmis siihen ja silleen haluaa kokeilla ja silleen muutenkin se niinku halusi todella paljon vaan kokeilla, että minkälaista on IGL. Ja sitten mitenkään mä sanoisin, niin Spinksi tuli joukkueeseen ja sitten siinä alussa mun mielestä meillä meni niinku kyllä aika hyvin Mootsilla, että mun mielestä niinku, mä yllätyin jopa siinä alussa, että kuinka hyvä niinku Prollan oli IGL ja Spinksi muutenkin, no se tuli Vitality, mä nyt tiesin, että se on yksi parhaista pelaajista ainakin voi olla, jos se haluaa, niin mä tiedän, että silläkin on kyllä tosi iso potentiaali ja silleen tappaa porukkaa ja kyllä se on todella viisas pelaaja myös siinä. Tai niinku, että ei mitään siltä pois. Ja meillä meni hyvin se alku ja sit jossain vaiheessa kyllä, niin kuin mä huomasin vaan itse, että nyt ei enää itsellä oikein enää ei lähde niin paljon mitä niinku ennen, tiedätkö, että ei ole ainakaan samanlaista numeroa. Ja mä en oikein tiedä, niinku, missä ne tason tarkkaan vieläkään ehkä johtuu. Totta kai mä veikkaan, että se IGL vaihos silleen, että pelattiin vähän enemmän, tiedätkö, semmoista loose style ja silleen, ainakin omasta mielestä me pelattiin sellaista loose style ja silleen todella paljon niinku, annettiin niinku tilaa muille joukkueissa ja musta tuntuu, että nyt tuossa Moosissa, mikä meillä oli, niin silleen, siellä on niin paljon niinku sellaisia, ei nyt tähtiniviä, mutta niinku Xertion Torsi ja Spinksi, niin Xertion ja Torsi on ollut Moosissa niin kauan ja kuitenkin nekin pelaa hyviä rooleja ja silleen, ja sitten Spinksi tulee ja se on niinku silleen tosi tunnettu ja iso nimi, niin sitten ehkä täytyy antaa vähän niitä omia
ei rooleja itsessään, mutta semmoista tiedätkö, yleistä tilaa vaan siellä joukkojen sisällä, että ne pystyy rakentamaan niiden pelejä enemmän. Ja sitten ehkä mulle niin kuin jäi vähiten ns. Sitä roolia niin sanotusti ja silleen, niin se vaikutti kyllä ainakin jonkun verran myös. Ja totta kai nyt varmaan yleisesti niinku, ei vaan pystynyt niinku tappaa yhtä paljon porukkaa, en tiedä sit oliko se mental blokki vai joku muu, siitä mä en ole varma vielä, mutta kyllä mä sanoin, että noin niinku kaksi on semmoista iso merkittävää tekijää ja totta kai se harmitti, koska mä tiedän kyllä edelleen, että kui hyvä mä voin olla ja kui hyvä sitten seuraavassa joukkueessa, niin mä odotan kyllä, että mä pääsen näyttää taas, että kui kovaa sitä heidyy lähtee, mutta toisaalta täytyy vaan ottaa tuo semmoisen opettavan tekijän ja sitten katsoa, että tietää niinku, että minkälaisten pelaajien alla ja mitä siinä täytyy tehdä, että suorittaa itse hyvin ja silleen joukkojen kannalta kanssa niinku silleen, ettei sabotoi kenenkään muun peliä vaan sen takia, että sä voit itse pelaa hyvin. Joo. Niin, siinä varmaan. No niin, joo, mä sen verran vielä nappaan kiinni tuohon siuhikeissiin, kun sä sen sanoit, tuli itsekin mieleen, että se jäi vähän niin ulkopuolisellekin sillä, se tuli tosi shokki uutisena aikanaan silloin kaiken kaikkiaan, niin jäikö se tuolla levelillä oikeasti sitten, niinku, että vaan ilmoitettiin, että näin tilanne on ja sitten lapaa pystyy, kuka haluaa ottaa rooli vastaan, että jäikö se niinku oikeasti, että sitä ei sen enempää missään kohtaa pureksittu. No sä oot varmaan ehkä Siuhinkaan käynyt jotain keskustelua sitten, mä voisin kuvitella, ei tarvitse välttämättä niihin mennä, että haluan, mutta joukkuetasolta, niin se jäi tolle tasolle. Joo, siis kyllä. Se oli silleen, mä muistan, me pelattiin niinku tosi huonosti. Se oli silleen, mun mielestä, olisikohan ollut ensimmäinen turnaus. Mä vaan muistan sen, että se oli joku nettikarsinta siis. Mä muistan, pelattiin kotonta kaikki, ei oltu bootcampilla. Mä vaan muistan sen, että viimeinen peli taisi olla Betboomia vastaan sillä Siuhin kanssa. Se oli joku nettikarsinta, että me hävittiin Betboomille. Ja sitten sen jälkeen jostain niinku pelisisäisestä jutusta meillä oli ihan hirveä kiinnostelu silleen, ei mulla, mutta en sano ehkä nimellä, se ei ole ehkä ei ehkä tarvitse sanoa nimellä, mutta voi arvata, niin jollain kahdella henkilöllä oli aika hirveä kiina pelin jälkeen ja sitten oli siis pelaaja, ei ollut valmentaja kyseessä, että ei tarvitse siitä miettiä. Ja oli hirveä Kiinaa, sitten se oli jotenkin me ei vaan saatu selvitettyä sitä Kiinaa, ja se oli jotenkin tosi hankala. Mä en tasan tarkkaan muista, että mitä kaikkea siinä oli, mutta jotain pelin sisäistä juttuja ja jotenkin ärsytti vaan molempia virusti. Ja sitten mitäköhän siinäkin tapahtui sitten. Varmaan se niin kuin meni seuraavalle päivälle, koska siinä meni niin paljon aikaa jotain tollasta. Ja sitten seuraavan päivän tuli niin kuin ilmoitus, että joo, että se on nyt monotettu ja silleen, että pitäisi ottaa jonkun toisen IGL:n rooliin. Niin ei siinä tiimin kai käyty mitään keskustelua eikä muutenkaan. Et se oli aika silleen yksilöinen päätös näemme ja silleen. No. Niin, en mä tiedä, vähän outo keissi. Mua siis eniten harmittaa vaan se, että kun mulle sanottiin, että ei mä ajata vaihtaa IGL ja sitten vaihdettiin kuitenkin. Niin vähän tämmöinen petetty olo. Joo. Kiva kuulla tuosta Siuhista lisää, koska tällä hetkellä Siuhin markkina-arvo tuntuu, että on laskenut paljon, kun Liquidissa on mennyt heikosti, mutta selkeästi sä itse kuitenkin arvotat Siuhin IGL:n vielä aika korkealle, ja onko sulla sillä semmoinen usko, että toi Siuhi on semmoinen liidu, josta jonkun hyvän joukkojen kannattaisi ottaa vielä koppia? Niin, siis mä tykkäsin todella paljon itse pelaa Siuhin alla justiinsa, ja musta tuntuu, että muutenkin niinku sen IGL-tyyli oli silleen, että meillä oli Muotsin kaikki hyvät palaset, että se oli niinku sellainen yksi syy, miksi me niinku voitiin voittaa. Mun mielestä kaikki pelasi aika hyvin sit kuitenkin sen ympärille ja IGL-tyylin ympärille, mutta nyt jos miettii, niin totta kai sen markkina-arvo on tippunut aika paljon, että Liquidi on mennyt niin huonosti ja miettii, että mitä media sanoo ja mitä kaikki muut sanoo, niin mä epäilen sitä vähän, että se pääsee mihinkään niinku hyvään joukkueeseen. Musta tuntuu, että sen täytyy lähteä niinku rakentelemaan, tiedätkö, jostain vähän huonommasta joukkueesta ja niinku yrittää parhaansa taas, että pääsee niinku ounaan niissä ja sit toivottavasti ainakin pääsee tulevaisuudessa jonnekin tiedoksi joukkueeseen takaisin, mutta mä veikkaan nyt, mä en tiedä, siitäkin oli jotain huhua, että Liquidista lähtee Siuhi tai jotain tuollaista, tai saa monot, mä en ole ihan varma, miten se meni, niin jos se pitää paikkaansa, niin sit
Niin, en oikein osaa sanoa, mitä silloin edes, mutta mä epäilen vaan, että mikään top 15 joukkue ainakaan olisi silleen, että me tarvitaan ehkä nyt sun kaltaista IGL pelkästään sen takia, kun on mennyt niin heikosti Liquidillä, niin se vaikuttaa niin paljon, mutta ties sitten. Joo, no sitten ehkä vielä nopeasti voisi kysyä sun mielipiteen tai ajatukset siitä Xertionista IGL:nä. No en mä tiedä, kun ei ulkopuolisena ole sillä niin perillä millainen tyyppi on ja onko semmoisia ominaisuuksia tyyppinä, että se luontaisesti voisi ottaa sen homman haltuun. Niin mitäs luulet, miten sillä tulee menee toi homma? No siis ekana niinku totta kai sillä on kyllä semmoinen IGL niinku, mitenköhän se sanoisi. Siis mä uskoisin, että niinku se on semmoinen sisäinen IGL, että totta kai kun se on niinku star-pelaaja silleen, niinku se on todella paljon äänessä ja silleen mid-round kallaa ja ehdottaa paljon ideoita CT-puolelle. CT-puolelle se, niinku silloin kun pelattiin Proloninkaan, niin yleensä CT-puolelle se niinku kallasi kaiken. Ihan pelkästään vaan sen takia tietenkin, koska se pelaa niitä niinku tähtipelaajan rooleja, että sen niinku positiossa on eniten impaktia, niin se pystyy rakentamaan sitä peliä sen kannalta niinku joukkojen ympärille, mitä se näkee ja mitä se tietää, niin mä tiedän, että se niinku, kyllä osaa puhua ja sillä on paljon hyviä ideoita, että siinä mielessä, että ei ole niinku mitään epäilystäkään, että todellakin voi olla hyvä IGL, mutta sitten mä yleensä vaan mietin sitä, että mitä useimmille noille niinku tähtipelaajille kautta pelaajille, jotka vaihtaa IGL:n rooliin riflettämisestä, niin on vaan se, että se on kuitenkin niin, sun täytyy sacrificea niin paljon, tiedätkö, jengille sit loppujen lopuksi. Silleen sä et voi olla enää yhtä hyvä, kun sä olit silloin IGL, että se voi vetää niinku playmaster siellä, se ei ole niinku normaalia, jos sä oot IGL. Et sun täytyy niinku antaa niin paljon jengille ja silleen antaa sitä omaa tilaa myös IGLn pois. Ja useimmille pelaajille se on niinku semmoinen, mä en tiedä tuleeko se yllätyksen niille vai ei, vai miten, mutta silleen niinku totta kai tollaisia, jotka pelaa niinku tähtirooleja, niin niitäkin kiinnostaa statsit ja silleen ne haluaa olla korkealla ja silleen haluaa voittaa, tiedätkö, jotain MVP-turnauksia ja niin poispäin, niin siitä mä vaan mietin, niinku, en tiedä sit onko Xertion semmoinen pelaaja, sitä kiinnostaa paljon vai ei, mutta se voisi olla ainakin yksi semmoinen, niinku, mikä vaikuttaa ainakin tässä alussa, mutta kyllähän siitä totta kai jossain vaiheessa pääsee eroon kuitenkin. On vielä yksi näistä mausajoista ja ehkä tämäkin on sitten, no tämä on se, mä luulen, että säkin olet joutunut tähän vastailemaan paljon. Nyt se on varmaan lopuilla, että mausajat alkaa olla takanapäin ja sitten tulee uudet, mutta se viittasi sitten noihin lavapeleihin, areenapeleihin, niiden vaikeuksiin. No siihen ei mitään vastauksia, että miksi niissä meni heikommin, mutta ehkä minua kiinnostaa se yleisöpuoli tai se yleisön suosio kautta epäsuosio, niin miltä se tuntuu, että oliko se jotenkin tiimenä jossain vaiheessa vaikea niellä, että jopa niin kuin teille buuattiin, vaikka sinänsä niin kuin nuori sympaattinen joukko, ettei sinänsä mitään vihattavaa, mutta niin kuin puhuttiin auran puutteesta tai mistä puhuttiinkaan, niin miten te koitte se siellä tiimin sisällä? No silleen, jos mä mietin henkilökohtaisesti pelkästään, niin musta tuntuu niinku, että Mautsia vihattiin silleen todella paljon joukkueena, mutta sitten niinku mua itsessään, niin musta tuntuu, että mulla oli kuitenkin loppujen lopuksi aika paljon kannatusta ja silleen niinku, mitä mediassakin luki yleensä, niin niinku, kyllä porukka musta tykkäsi todella paljon, mutta sitten niinku siitä joukkueesta itsestään ja kaikesta muista pelaajista, niin ei ehkä ollut samanlainen reaktio ja totta kai, tai niinku, ei ollut samanlaista niinku, mitä mä nyt olin sanomassa, ei. Mutta oli ihan total blackout. En muista mitä olin sanomassa, ei se haittaa. Mutta sitten niinku, kuitenkin, että niinku itse joukkueella, niin musta tuntuu, että sit oli vähän enemmän vihaa tai sellaista dislikea niin sanotusti. Ja osa siitä on tietenkin vaan silleen niinku asioille, mitä me ei millä voida tehdä mitään. En mene niihin tän enempää, mutta tietenkin siinä on jotain vaikuttavia tekijöitä, millä me ei itse voida vaikuttaa yhtään. Mutta sitten osa kyllä niinku se toinen puoli kyllä kans on siinä, että ei emme niinku oikeesti silleen, me ite kanssa niinku oltais voitu ehkä vaikuttaa siihen vähän paremmin sit loppujen lopuksi, että mitenköhän kaikkea siinä oli silleen, että no yksi hyvä esimerkki, millä mä niinku silleen ei mitään pahaa torsille, silleen mä aina vähän nauraskelen tälle, mä muistan sen, että
Torsi sanoi jossain pelin jälkeen haastattelussa jotain silleen, että ei kiinnosta yhtään mitä yleisö mylvii, mitä yleisö sanoo, että ei kiinnosta niin silleen vittuakaan. Ja sitten seuraavan pelin jälkeen tai jonkun pelin jälkeen se oli silleen, no joo, kyllä se yleisö vähän niin kuin nousi meikän päähän tai jotain tällaista. En muista ihan word to word, en muista mitä he sanovat. Mun mielestä Torsi-tyyli jossain torauksessa se haistatteli yleisölle. Joo, se Eihän se ollut Austinissa. En muista mikä turnaus se oli, mutta tyyli haistatteli. Seuraava päivä jossain haastattelussa oli, no meni liian pitkälle, ei ehkä jos kannattanut. Siitäkin spekuloitiin vähän, että olisiko nyt pitänyt vaan sit jättää, että jos haistattelee, niin vedetään sitten sillä ja sitten ei tarvitse pahoitella jälkikäteen. Se oli ehkä vähän hassu valinta ainakin monien mielestä. Jep, siis just jotain tollaisia juttuja, niin kuin, se on ihan hyvä niin kuin silleen, me voidaan, tai mua nyt itseensä ei kiinnosta, mä en ole semmoinen, joka ehkä on semmoinen niinku apexi tai silleen, että täytyy villittää sitä mediaa ja yleisöä. Mua nyt ei silleen kiinnosta, kunhan mä nyt on silleen neutraali, en halua olla mikään paha ihminen tietenkään. Mua ei kiinnosta niin paljon, mutta sitten jos joku toinen niinku kommittaa tollaiseen vihollismoodeen, tai en tiedä miten ton oikein niinku laittaa sanoiksi, mutta silleen, niinku, että kommittaa sitten kunnolle, eikä silleen lurauta heti sen jälkeen, kun käy jotain köyhää tai silleen, että jotenkin vähän hassua, mutta ei se ollut mitenkään paha, enkä mä varmasti usko, että Torsikaan sitä niinku silleen, nyt kun mä sanon tämän tässä, niin vähän mun mielestä se on vaan semmoinen hauska juttu, niin. Että ei mua itseäkään kiinnosta, mutta silleen just niin kuin tollaisia asioita, niin musta tuntuu, että me oltaisiin jotain voitu tehdä paremmin sit loppujen lopuksi, mutta kyllä sit suurin osa kanssa oli silleen, että se niinku alkoi jo silleen niinku ennen kuin me oltaisiin voitu tehdä mitään periaatteessa niinku mediamyllytys. Siihen vaan täytyy hyväksyä ja olla vaan silleen, no nyt on näin, me ei oikein hirveästi voida vaikuttaa siihen itsessään, että porukka ei tykkää meistä tietyistä syistä, mutta silleen ei nyt vaan maha minkään sit oikeastaan. Joo, oliko nämä tullut vielä maussia-ajoista vai siirrytäänkö me eteenpäin? Ei, kyllä mun mielestä me ollaan aika hyvin sen luukouluttu nyt. Käyty läpi, mä veikkaan, että tuosta varmaan kuulijoille, katselijoille, niin varmaan kiva kontekstia tuli erilaisiin asioihin, joten eiköhän me siirrytä sitten ajassa eteenpäin ja ennen kuin nyt hypätään sitten varsinaisesti siihen uuteen joukkueeseen, niin varmaan kuitenkin sitten tässä nyt väliajalla, niin kerro vähän omiin sanoin, että millainen, oot lomaillut, joo, mutta tietysti taustalla on tehty töitä varmasti siihen, että uutta joukkuetta olisi, niin millainen tämä periodi on ollut sun näkökulmasta, että onko paljon ollut erilaisia vaihtoehtoja, kuinka paljon on joutunut puntaroimaan asioita ja millainen ajatustyö sulla on tässä ollut taustalla? No mä sanoisin, aika rauhallinen verrattu muihin, koska musta tuntuu, että niinku täällä Player Breakilla ei ollut niinku paljon sellaisia hyviä joukkoja loppujen lopuksi, jotka olisi voinut kiinnostaa niinku silleen projektina. Ja sitten tietenkin Rodin kanssa, eli mun agentin kanssa, me nyt yritettiin silleen miettiä, että missä on kaikista paras pelaa ja silleen, niinku mikä joukkue oikeasti voi voittaa ja olla silleen korkealla. Niin. Mennään sieltä tulevaan. Aurora sitten kansainväliseen suuntaan, niin sieltä sitten niin kuin vähän semmoinen tavallaan erityisportin kautta tai vähän sivuportin kautta, että hetkinen, niin tämäkin on mahdollisuus ja Aurora kuitenkin siellä pystyy tämmöisen liikkeen tekemään ja mä ainakin, no miten tämä nyt aloittaisi, mutta siis Kyksani sinne kanssa liideriksi ja sitten on aika taitavia pelaajia kuitenkin siinä, että Santaris, Riflen ja Vicadia on mun mielestä jo vähän pidempään aikaa ollut ehkä niiden paras pelaaja, että se on todella sähäkkää, että äärimmäisen taitava ja hyvä pelaamaan ja Voksikki sitten siinä bossina, niin mitä ajatuksia tästä, että koitte kuitenkin agentiikaa, että tämä oli se paras mahdollisuus ja no kyllä mä oon samaa mieltä noista tiimeistä, mitä tuossa kuuli ja miettii, että siellä just noi ihan kärki sitten ei tällaisia muutoksia ollut tekemässä, niin kuulostaa ihan potentiaaliselta projektilta, niin mitä ajatuksia tähän projektiin lähtiessä? No totta kai nyt ekana todella iloinen, niin kuin, että mun mielestä tosi hyvä joukkue kuitenkin ja miettii, että niin kuin ketä pelaajia siellä on, niin kyllä mun mielestä siinä on paljon hyviä nimiä ja silleen, tulee olemaan tosi erilainen ympäristö ainakin kuin Mauts, en tiedä mitä ehkä odottaa siltä kannalta, mutta kyllä mä uskon, että niin kuitenkin että me päästään yhteisymmärrykseen aina ja muutenkin silleen pääsee oppimaan noita pelaajat, koska joku Xantareskin niin on pelannut niin kauan, niin mä voisin uskoa, että se on niin kuin silleen
osaa paljon ja muutenkin silleen tietää pelistä paljon ja sama Kyks on pelannut Falconsin kanssa ja oppinut periaatteessa maailman parhaimmilta tähdiltä sieltä, että miten peliä pelataan, miten ne näkee peliä ja niin poispäin ja Sonicilta ja kaikkea tollaista. Niin kyllä mun mielestä se on niinku todella paljon silleen experiencea kuitenkin, vaikka niinku niin, no tullaan olla uusi joukkoja, mutta mä kyllä odotan innolla sitä, että pääsee oikeasti pelaamaan ja käymään asioita läpi ja niin poispäin. Ja sitten mitä muuten. No siis silleen ihan henkilökohtaisesti niin odotan vaan sitä, että pääsee pelaamaan takaisin, koska siitä on kuitenkin hetki vierähtänyt ja katsonut noita majoreita ja ollut vähän silleen outo fiilis, kun ei itse pelaa siellä, mutta sitten niin kun on ollut pelannut kaikki muut majorit tähän mennessä, niin CS2 siis, niin vähän outo fiilis vaan, mutta niin odotan vaan, että pääsee pelaamaan takaisin ja pääsee taas näyttää, että mistä se kana pissii. Niin, mutta tuossa on niinku kulminoituu monta ihan hauskaa juttua, että tässä on niinku rooleissaan tosi hyviä pelaajia, ehkä semmoisia, jotka ei ole vielä parasta niinku CS:ää vielä päässyt pelaamaan, tai ainakaan sitä menestyksekkäintä, että joku Kyksanikin miettii, niin ei sekään nyt ole hirveästi ole ehtinyt vielä voittaa, vaikka on pidetty ihan hyvässä arvossa IGL:ää, ja aika kuuma nimi kanssa on ollut tässä nyt IGL-markkinoilla, että aika moni joukko olisi varmaan halunnut tuon Kyksanin, niin siinä on hyvä lähteä siitä liikkeelle. Ja sitten toi Aurora Korekin, niin ne on niin ollut tasaisia playoff menestyjöitä, mutta sitten jos miettii, että onko siellä pokaaleja tullut, niin ei oikeastaan. Tässä on aika läppä, Jimmy, sä oot ootko sä jo peräti voitokkain pelaaja tästä rosterista? Mä kävin tuon vähän pokaaleja laskeen, niin kyllä se niin varmaan menee. Ja sä oot kuitenkin voittanut online-turnauksia sun muita, niin sulla on EPL siellä, niin sä oot ehkä Jimmy tiimin voitokkain. Onko mulla 3 vai 2 EPL:ää ja sitten yksi se Bet-Boom Dodge, mikä ikinä olikaan? Joku tollanen. No on mulla pari pokaalia, mutta miettii, että mitä pokaaleja nekin on. Niin ja yksi PGL, että ei nekään nyt mitään maailman parhaita pokaaleja on, mutta ihan hauska juttu se on kyllä siinä mielessä. Niin. No mutta pääsette kaikki vähän niin kuin samalla niin kuin metsästä ja kunnon nälällä, te kaikki haluatte vielä enemmän tietenkin voittaa. Niin, nopeasti vaan just katsoo noillekin turkkilaisille kavereille iso muutos tässä, niin kun mennään joukkueesta, joka natiivisti pelaa ja nyt sitten ne vaihtaa englannin kieleen, niin miten sä luulet, miten toi transitio, oot käynyt tätä keskustelua, kuinka paljon sitten, niin että jos tuossa on iso muutos, tulee uutta ikälää, coachia, sä tuut siihen ja kauan se kulttuurihan tulee muuttua ihan täysin, mutta silti silloin sulla on siellä se olemassa oleva turkkilainen ydin, niin siinä on varmaan, mä nyt teen olettaman tässä ja kysyn sulta, että siinä on oma työnsä tietyllä tavalla puristaa jotain vanhaa ulos siitä, mitä ne on tehnyt aikaisemmin, mutta tietyllä tavalla myöskin pitää näitä hyviä puolia siitä, mitä ne on ennen tehnyt. Että kun tulee uusi tavallaan johtoryhmä siihen, sitten sulla on se vanha kore siinä, niillä vaihtuu vielä kieli. Ne on tästä käynyt tätä keskustelua vielä yhtään, niin kuin, että millainen prosessi tulee heti alkuun, että saadaan se laiva liikenteeseen. No ei oikeastaan olla vielä kerätty sitä käymään läpi. Varmaan kyllä todellakin uskon, että tullaan käymään sit läpi, kun lähestyy, niin kun seuraava kausi aloitetaan reenaan joukkueella ja silleen pääsee bootcampään mitä lienee, niin kyllä mä uskon, että kyllä me käydään niin tuollainen keskustelu läpi, mutta sitten samalla niin nyt vaikka me ei olla puhuttu mitään, niin kyllä mulla on aika semmoinen hyvä fiilis kuitenkin, kun mä tiedän, että Vikadia kuin Xantares ja Boxikki, niin molemmat on pelannut International kuitenkin ja mä tiedän, että mä oon joskus puhunut niille niin turnauksissa ja niin poispäin, niin mä tiedän, että kyllä niin kuin englannin taso riittää ja silleen, että ei siitä mitään ja kyllä mä uskon, että Vikadia on aika sama, että sekin pelaa aika paljon. Mä muistan, että se pelasi aika paljon FPL yhdessä vaiheessa silleen niin kuin grindaa noita faseittia ja silleen pelaa todella paljon muiden maalaisten kanssa, niin kyllä mäkin uskon, että on niin kuin semmoinen hyvä perus englantia ja sitten niin kuin Kyksan no tietenkin osaa puhua, mutta sitten ei tarvitse sen enempää sanoa, mutta niin kuin, totta kai eniten ehkä mikä tulee niin kuin alussa ainakin on tiedätkö sellaiset call-outit ja sellaiset, niin kuin mitä mapissa, jotain spotteja, mitä me halutaan sanoa, niin täytyy vähän keksiä jotain nimiä tai silleen, niin kuin opettaa ainakin jotain nimiä, mä en tiedä, koska mä veikkaan, että turkkilaisilla voi olla vähän eri nimet, mitä meillä, jotka puhuu englantia tietenkin, mä en tiedä. Jengistähän se riippuu, että kaikilla on eri nimet, mutta se on niinku semmoinen, mikä ainakin ekana täytyy puida läpi ja silleen, että tietää kaiken ja on samat calloutit, niin se täytyy käydä jo läpi. Joo, siinä onkin jo varmaan ekan pari päivän projekti onkin melkein kerran mappien calloutit läpi, että kaikki puhuu samoista asioista ja menee varmasti hyvän aikaa vielä, kun tulee virheitä niissä.
Jep. voisin kuvitella. Joo, sitten otetaan coachikin toki, koska sekin on aika kuuma nimi ollut valkkumarkkinoilla, että ollaan jo hetki pohdittu, että mihin se Ash päätyy, niin tähän tiimiin sitten teidän kanssa, että siinä on hyvä rakennuspalikka coachikin suunnalta, niin onko sinulla mitään kokemuksia Ashista, mitä nyt olet turnauksissa nähnyt tai Gamer Legionin pelejä seurannut, että pidätkö kovassa arvossa Ashia valkkuna? Joo, siis kyllä miettii niinku kuitenkin, että mitä se Ash on tehnyt sen Gamer Legionin kanssa ja mitä mä oon niinku kuullut sieltä paljon. Mä oon niinku siis jutellut nyt viime aikoina Siuhin kanssa jonkun verran. Ja mä just kysyin siltä, että mitä mieltä se on niinku itse Ashista, koska se toimii coachina silloin, kun se oli IGL siellä Gamer Legion. Niin se sanoi, että on kyllä paljon hyvää Ashissa ja se todella paljon niinku tykkää sit coachina. Ja silleen, että on hauskaa ja on semmoinen brittifaija huumori kuulemma, että on helppo tulla toimeen kanssa ja niin poispäin. Tietenkään mä nyt en osaa vielä sanoa, että mitä niinku odottaa, koska TBH en yhtään tiedä mitä odottaa, mutta silleen miettii, että toi niinku itsessään tulee olla niinku semmoinen toinen tai vasta toinen niinku semmoinen tiedoksi joukkue ja pääsen niinku pelaamaan ihan eri ympäristössä, erilaisten pelaajien kanssa, erilaisessa systeemissä, erilaisen coachin kanssa, niin kaikki tiedätkö vähän muuttuu silleen, niin on siinä mullekin opeteltavaa ja silleen täytyy niinku katsoa, että miten sopeutuu. Koska totta kai Maatsissa mä pelasin niin kauan ja en missään muualla tiedä ykkösessä olekaan pelannut kuin Maatsissa toisaiseksi, niin odotan kyllä innolla, että pääsee tekemään töitä Ashin ja Kyksanin ja koko joukkojen kanssa ja sitten pääsee näyttää hyviä tuloksia ja kyllä me pokaaleet halutaan nostaa kyllä. No niin, hyvä. Mä meinasinkin jo tuosta kysyä sulta tällaisen kysymyksen, että on nyt joku, mitä sä voit luvata meille ensi kaudelle, niin onko toi nyt se lupaus sitten, että pokaale ei nouse ensi kaudella? No sanotaan, että kyllä mä ainakin sen yhden pokaalin voi luvata. Kyllä mä nyt yhden hyvän pokaalin voin antaa teille. Ihana. Kaikille. Mä voin antaa yhden hyvän pokaalin kaikille. Voidaan lähteä siitä. Okei. Joo. Ihanaa. Joo, kiva kuulla. Ja kyllä tuossa niin ollaan puhuttu, niin palikat on kohdillaan. Ehkä vielä kiinnostaa, mä en tiedä, ootko päässyt hirveästi vielä tutustumaan niin Aurora-organisaationa silleen, että jotain keskustelua on ollut, mutta vielä alkuvaiheessa varmaan ollaan, mutta minkälaista ideaa ne on niin kuin myynyt sinänsä, että kyllä varmaan niilläkin menestys on silleen tavoitteena ja ei vissiin riitä ihan niin kuin, tai no selkeästi kun ne tässä turkkilaistiimissä siirtyy eteenpäin, niin haluaa vielä saavuttaa totakin enemmän kuin että majoreissa sinne kvartseihin tai semeihin, niin vielä on korkeammalla tavoitteet. Joo, siis mitä mä oon ymmärtänyt, niin, tai mitä mä oon jutellut sen Ashin kanssa parin otteeseen, niin se oli sanoi just siitä, että nyt tää seuraava niinku projekti, millä me tullaan niinku tällä Auroralla pelaamaan, niin jos semmoinen, että tällä niinku halutaan, ja ei nyt pidä voittaa, mutta silleen niinku kyllä niinku todella paljon haluaa, ja Aurora haluaa organisaation tekee silleen, että ne tukee pelaajia mahdollisimman paljon, ja antaa niinku paljon hyvitystä, ja sitten jos jossain vaiheessa niinku on joku muutos tulossa, niin Aurora on semmoinen organisaatio, joka pystyy tekemään sen muutoksen, että se niinku pitäisi olla niinku, mitä sen sanoo? No, niin siis niillä on kai vaan niinku silleen hyvin fyrkkaa, en tiedä. Pinkka kunnossa. Tiedä. Niin, en osaa sen enempää sanoa, mä ei yhtään tiedä, mutta niinku silleen, että niillä on niinku paljon resursseja silleen, että jos jotain tarvii, niin niinku silleen muutosta ja silleen jossain vaiheessa, jos ei palasetkaan loksahdat, niin lupailen, että niinku tulevaisuus on silleen hyvä, että niillä on niinku resurssit vaihtaa pelaajia ja silleen ostaa pelaajia tarvittaessa ja niin poispäin. Kyllä mä uskon, että ne niinku, just kun ne haluaa laittaa niin paljon rahaa sisään, niin ne myös haluaa niinku niitä pokaaleja silleen periaatteessa in the trade-off, ja sitä mä todella itsekin haluan totta kai voittaa, ja silleen, etenkin tällä joukkueella, niin mä näkisin, että turkkilaiset saadaan uuteen uskoon ja saadaan lisää pokaaleja niille. Mä en tiedä, onko ne voittanut ihan hirveästi turkkilaiset silleen, mutta kyllä mä uskon ainakin, että fanit voisi olla aika innoissaan sitten kun se ensimmäinen pokaali nostetaan tällä korella, tällä joukkueella. Joo, varmasti saat sellaisen kulttuurimuutoksen, ainakin nyt on ainakin vahva yksi fanbase löytyy sitten. Ja ne on meidän aika intohimoista kansaa, mitä tuossa nyt on seurannut sosiaalisen median kanavia. Mutta tästä on varmaan tulkittavissa se, että tämä on sitten sellainen projekti, mihin sä olet sitoutunut pitkäjänteisesti. Ymmärränkö väärin?
Joo, kyllä. Hyvä, niin sitten lähdetään rakentamaan menestystarinaa tästä sitten Auroran kanssa. Sehän kuulostaa oikein hyvältä. Onko Roopel vielä jotain, mitä sä haluat grillata lisää? Ei, siis ei. Mä oon itekin innossa, nyt pääsee Jimin pelaamista taas kattelee, että joo, Jimillä on ollut ikävä servulla ja meillä on ollut ikävä nähdä Jimin servulla ja just, että kiva nähdä nyt sitten uudessa ympäristössä, että kun se oli kuitenkin aika pitkä stintti siellä Maussissa, niin nyt pääsee sitten näkemään vähän uutta ympäristöä, uutta pelaajia ympärillä ja mä oon sinänsä innoissani. Onko sulla jotain juttuja silleen, niin kuin mietit tätä seuraavaa kautta tai tulevia kausia, niin semmoisia jotain juttuja, missä haluat itse vielä kehittyä pelaajana tai jotain tämmöisiä juttuja mielessä, missä haluat vielä kehittyä? No silleen pitkään, mikä mulla oli Moutsissa, niin oli semmoinen niin kuin, pelin sisäinen kommunikaatio pelkästään, koska pelaan tosiaan siis semmoisia paikkoja, missä ei nyt ihan lähtökohtaisesti hirveästi tarvitse kommunikoida joukkojen kanssa, että vähän semmoinen niin kuin lone wolf, niin sitten tietenkin jossain määrissä, kun tilanne tulee, niin täytyy se kommunikaatio silti olla hyvä tasolla, ja sitten se väli saattaa unohtua, kun sä et puhu niin paljon kuin muuta, ja periaatteessa vaan kuuntelet muita, kun sä pelailet. Niin sitä mä oon niin kuin tosi pitkään yrittänyt parantaa, ja kyllä mä uskonkin, että se on niin parantunut tuossa Motsin loppuun mennessä. Ja sitten mitä muuta, niin en tiedä, yleisesti vaan sellaista tappajan vaistoa ja haluan tappaa vaan porukkaa täällä serverille. Sitä on niin silleen vähän ikävä, että pääsee kunnolla tuhoamaan, niin siinä ei varmaan ole mitään sellaista yhtä, mitä lähteä rakentelemaan, mutta se on semmoinen niin yleinen tavoite vaan, että kyllä mä haluan näyttää vielä, että kuinka paljon talenttia mulla on ja kuinka paljon niin töitä mä oon valmis tekemään. Ja silleen, mä haluan kyllä olla yksi parhaista, niin on valmis näyttää nyt sen tällä uudella joukkueella. Mä uskon, että saadaan tuosta hyvä starttiaikaa joukkueelle, niin se kyllä tekee meille todella hyvää kaikille yksilöille ja koko joukkueelle itsessään. All right. Let's go. Kuulostaa hyvältä. Väsytyn. Joo, kyllä mä tykkään kanssa ja pitää ollakin. Asenne pitää olla kohdallaan ja pitää asettaa myöskin rima itselleen korkealle. Eihän tästä tule yhtään mitään muuta. Näinhän se menee viime kädessä. Jos ei Roopella ole mitään, niin sitten voidaan antaa lopuksi Imi vapaa sanoa, että halutaan terveisiä tai muuta kuuntelijoille, katselijoille tai äitille, isälle ja kenelle tahansa. niin nyt sana on vapaa. No ekanakin kiitos nyt vaan, että päästään haastatteluun, että oli mukava rupatella ja käydä vähän behind the scenes niin kuin juttuja läpi. Et teillekin jotain uutta ja varmasti katsojille myös jotain uutta. Et ottakaa kaikki niin kuin with grain of salt a little bit. Et en muista miten kaikki asiat meni, mutta jotakuinkin noin, niin oli hauska käydä läpi ja sitten mitä muuta. No, mikä on kohta back-serverillä ja mikäköhän meillä olisi ollut eka turnaus, olisiko ollut se Blasti silloin, olisiko 20. päivää ehkä, Blast Ponty, niin uudelle joukkueen sisään ja toivon, että jotkut kannustaa vielä, porukka kannustaa vielä ja toivon, että saadaan lisää faneja Auroralle ja silleen odotan innolla, että me päästään voittamaan. Että se tulee sitten ajan kanssa tietenkään, ei nyt ekana, mutta tulee olemaan mukavaa ja muuten niin ei mitään. Kiitos perheelle, joka katsoo tämän sitten jossain vaiheessa. Kiitos Iskelle, se seuraa kovasti, niin kiitos Iskelle paljon ja siinä ne nähdään ensi kaudella. No niin, ei kiitos kaudesta, vaan nähdään ensi kaudella. Tämä on hyvä. Nimenomaan, toisinpäin. Hyvä, hei kiitti Imi, ei muuta kuin tsemppii, jatketaan harjoituksia. Kiitos paljon.